2009 Kemorossa oli ensimmäinen jokkiskisa. Ja jokkista on silloin 09 alkanut ajamaan. Ja tuli serkkupoja Esan kautta idea lähteä harrastamaan, kun se on ajanut rallia jokkista, niin ajattelin, että lähtee itsekin kokeilemaan sitten, miltä tuntuu ajaa. Ja ihan mukavaa ollut. Tänä vuonna Karstulassa ajettu ensimmäinen pytty. Siellä oli 4. sija. Ja sitten Suonenjoella oli keskeytys, kun ei päässyt ajamaan. Ja Tampereen kartaanikunkussa niin 6. sija oli. Ja nyt pitäisi katsoa, että miten tällä kaudella vielä ajaa kisoja. Toivottavasti vaan auton saa kuntoon. No ensi vuoden puolella kun siirtyy yleiseen luokkaan ajamaan, niin tarkoitus olisi ainakin ajaa vielä jokkista, ellei mitään ihmeitä tule. Jokamiesluokassa on se varmaan parasta, kun pystyy ajelemaan niin kuin ihan rauhassa raalla niin paljon kuin vaan uskaltaa päästä. Ja suuri osahan siinä menee täällä tallilla autoja laittaessa, että ei oikein aina välttämättä ole kisakunnossa kisan jälkeen.